Pääsääntöisesti Suomen valtuuskuntaa johtaa ympäristöministeri. Varapuheenjohtajana toimii pääneuvottelija. Lisäksi valtuuskunnassa on mukana suuri joukko asiantuntijoita eri osa-alueilta. Pääasiassa virkamiehiä eri ministeriöistä. Lisäksi on tutkimuslaitosten edustajia, elinkeinoelämän edustajia, kansalaisjärjestöjen edustajia. Ei voi ihan sanoa, että ihan tyypillistä päivää olisi, että ne vaihtelee kyllä hyvin paljon, mutta pääsääntöisesti Suomen valtuuskunnan päivä alkaa valtuuskunnan aamukoordinaatiolla, jossa käydään sitten läpi päivän asioita. Sen jälkeen on EU:n oma koordinaatio, missä koska Suomi neuvottelee osana EU:ta, niin suomalaiset asiantuntijat ja Suomen valtuuskunnan edustajat sitten virkamiestasolla osallistuvat näihin EU:n kokouksiin ja sillä tavalla valmistaudutaan sitten siihen kunkin päivän neuvotteluihin. Eli aamulla meidän päivä alkaa siinä ehkä joskus 7:30-8 aikaan aamukoordinaatiolta, riippuu vähän päivästä ja sitten sitä jatketaan sinne iltaan, joskus jopa aamuyölle, mutta nämä on aika harvinaisia, mutta sanotaan, että vähintään sinne 6. Neuvotteluissa käsitellään hyvin monia eri asioita, eli puhutaan päästöjen vähentämisestä, ilmastonmuutokseen sopeutumisesta, siellä käsitellään ilmastorahoitusta, teknologiaan liittyviä kysymyksiä, tämmöisiä toimintavalmiuksien parantamiseen liittyviä asioita, tutkimusta, hyvin monia eri asioita. Ja näihin kaikkiin liittyy tietysti lukuisa joukko päätöksiä, eli asioita täytyy saada eteenpäin ja tietysti täytyy siellä osapuolikokouksessa sitten päättää, että mitä tehdään ikään kuin seuraavaksi. Ja nämä päätöstekstit on sellaisia, mitä sitten käsitellään erilaisissa neuvotteluryhmissä. Ja se työ yleensä jakautuu hyvin moniin ryhmiin, eli siellä on käynnissä monia kokouksia samaan aikaan, joissa sitten käydään sitä työtä. Ja sitten näistä pienemmistä kokouksista työ sitten yleensä siirtyy tämmöisiin isompiin, voi sanoa täysistuntoihin tai tämmöisiin niin kuin isompiin saleihin, missä sitten ikään kuin vedetään yhteen se, että mitä päivän aikana on keskusteltu. Päivän tai viikon aikana on keskusteltu. Tärkeää on tietysti, että Pariisista saatiin sopimus. Ja nyt on sitten tietenkin erittäin tärkeää se, että aletaan toimeenpanna sitä sopimusta. Eli osapuolet sitoutuu siihen ja ryhtyy toimeen ja sitä kautta sitten vievät tätä vähähiilistä kehitystä omalta osaltaan eteenpäin. Ja se tietysti ei tarkoita pelkästään valtioita, hallituksia, vaan sitten myös laajasti koko yhteiskuntaa, yrityselämää ja tutkimusta, koulutusta, ihan koko yhteiskunta. Asiat, mitä käsitellään, niin ne on niin laaja joukko, hyvin erilaisia. Eli niin kuin sanoin, että kun siellä on hillintää, sopeutumista, monia teemoja. Eli jokaiseen teemaan tietysti valmistaudutaan, niin kuin mietitään, että mikä on, tai valmistellaan se Suomen näkemys. Eli silloin ei voi niin kuin ihan suoraan sanoa, että on yksi asia, joka on, vaan että se riippuu hyvin paljon sitten siitä asiasta. Pariisin sopimus ja sitä tukeva osapuolikokouksen päätös on merkittävä käänne maailmassa ja edistää vähähiilistä kehitystä. Ja tietysti Pariisin sopimus on juuri syntynyt, eli sopimuksen alla tulee sitten lukuisa joukko erilaisia työohjelmia, joissa sovitaan tarkemmista säännöistä. Eli kaikki yksityiskohdat eivät vielä ole tietenkään lopullisesti selvillä, vaan niistä tullaan sitten vielä neuvottelemaan myöhemmin. Mutta se, mitä Pariisin sopimus nyt tuo, on tämän vähähiilisen kehityksen, eli lähes koko maailma on nyt mukana päästövähennystalkoissa. Ja se on tietysti tärkeää myös Suomelle. Ja
Pariisin sopimukseen on kirjattu tavoitteeksi päästöneutraalisuus vuosisadan puolivälin jälkeen. Ja se tarkoittaa sitä, että vähäpäästöisten ratkaisuiden kysynnälle on mahdollisuudet, paljon paremmat mahdollisuudet ja suurempi kysyntä kuin ilman Pariisin sopimusta olisi ollut. Ja tämä pitäisi nähdä mahdollisuutena myös Suomelle.